onnistuu toiseen rakentamaan yhtä hienoa alastuloa kuin ensimmäinen. Siinä on Janne, ja Janne tietää sen, että koko Suomi on nyt hänen takanaan. Koko, joka ikinen herra ja Karri on Jannen takana, kun hän tulee tähän viimeiseen hyppyynsä, ja sieltä tulee kuningas! Riittämättömän pitkälle, ja hymykin sieltä herkiää. Janne ottaa selvän kärkipaikan tässä, ja nyt jos ei muuta, niin tsekki on kyllä lyöty niin pahaan siltaan, että nouseeko se sieltä. Janne nyt on vielä hyppäämättä 141,5 metriä. Janne Ahonen kärkeen 293 ovat nämä yhteispisteet. Ja nyt Jandella on paineet. Käsittämättömän kova kaveri on Janne kyllä tällä hetkellä. Pystyy venymään tässä paikassa todella hienosti. Vielä parempi hyppy kokonaisuutena kuin ensimmäisellä kierroksella. Ja ennen kaikkea niin mun silmiä hivelee ja osoitus Jannen kovuudesta. Pieni rasitusvamma polvessa. Tullaan todella korkealta, todella pitkään. Katsokaa mitkä alastulot sinne päälle. 19 puolta. Norjalaistuomari antaa 19. Janne tekee yes, vamos, mikä hyppy. Mutta nyt on tarkka paikka. Nyt on tulossa Jakub Janda. Ja nyt katsotaan tarkasti se, mitä Janne